Tervetuloa Raja Yoga meditaatiokurssin neljännelle kerralle. Tänään meillä on teemana henkinen maailma versus fyysinen maailma. Eli perehdytään kunnolla ymmärtämään näiden kahden maailman välinen ero, jotta me osataan toimia kummassakin. Sen lisäksi tänään me käydään myös läpi sitä, kuinka me ollaan vieraita tällä planeetalla. Ja tämä on tärkeä tietoisuuden tila, jotta me voidaan oppia elämään tätä ihmiselämää kiintymättä ja samaistumatta. Eli se on keino, yksi näistä monista harjoituskeinoista, millä me saadaan kosketus siihen, miltä se sielutietoisuus oikein tuntuu. Sen lisäksi tänään me myös vielä käydään vähän läpi älyä. Viime kerralla puhuttiin tietoisuuden osista, mieli, äly ja alitajunta, ja todettiin, kuinka äly on se tärkein asia, mitä meidän pitää hioa, jotta se meidän tietoisuuden tila muuttuu. Tänään puhutaan kahdesta erilaisesta älystä, parasälystä ja pattarälystä. Mutta lähdetäänpä tämän kerran asioiden matkaan. Alkuun hyvä muistutus siitä kahdesta eri maailmasta. Eli fyysinen maailma, ja joka on ihan tarkoituksella kuvattu sinne näyttämönä ja pienen pienenä tuonne oikeaan laitaan. Koska tällä hetkellä se meidän tietoisuuden tila yleisesti ottaen on se, että toi fyysinen maailma täyttäisi ton koko ruudun. Ja joillakuilla siellä ehkä vähän sen näkyy tuota punastakin maailmaa, mutta hyvin pieni kuntu siellä jossakin ylänurkassa. Eli se, mikä tähän tietoisuuden muutokseen liittyy, on se, että me ruvetaan näkemään asioita uudesta näkökulmasta. Me aletaankin nähdä kokonaisuus. Me ei nähdä pelkästään tuota fyysistä maailmaa tai pelkästään tuota henkistä valon maailmaa. Silloinkin mennään metsään. Vaan kummatkin. Ja tämä on meditoijan kyky ja taito. Aloitetaanpa tarinalla. Olipa kerran voimakas puunhakkaaja. Hän etsi töitä ja löysi tosi hyvän työpaikan. Hän halusi panna siellä parastaan. Hänelle näytettiin alue, missä hän hakkaa puita. Hän meni sinne innoissaan ja ensimmäisen päivän saldoksi tuli 18 puuta. Pomo oli tyytyväinen ja suitsutti häntä. Mahtavaa, jatka samaan malliin. Seuraavana päivänä hän hakkaskin vaan 15 puuta. Ja hän ihmetteli, miten ihmeessä tässä nyt näin kävi. Hän ajatteli hakkaavansa vielä enemmän kuin se 18 puuta, joka oli vasta lämmittelyä tälle voimakkaalle puunhakkaajalle. Kolmantena päivänä hän hakkasi enää 10 puuta. Päivä päivältä puiden määrä vaan väheni ja väheni. Lopulta hän joutui keskusteluun pomon kanssa. Ja sitä ennen hän oli tehnyt kaikkensa. Hän oli tehnyt pidempiä työpäiviä. Hän oli jopa lopettanut kahvitauot. Hän oli syönyt tosi kiireen vilkkaa. Mutta siitä huolimatta se puiden määrä vaan väheni ja väheni.
Hän oli tosi pettynyt itseensä. Hän ei ymmärtänyt, missä on vika. Pomo kysyi samaa. Mitäs ihmettä sulle on oikein tapahtunut? 18 puuta ekana päivänä ja nyt tulos vaan huononee ja huononee päivä päivältä. Ei puunhakkaaja osannut sanoa siihen muuta kuin totuuden. Hän on yrittänyt tosi kovasti ja tehnyt pidempiä päiviä ja kaikkeensa hän on tehnyt, että hän saisi hakattua enemmän puita. Sitten pomo kysyi, koska muuten olet viimeksi terottanut kirvees? Tämä on hauska tarina. Ja varmasti me nykyihmiset samaistutaan tähän tarinaan. Joten meidän on tosi tärkeää keskittyä oleelliseen ja tarkistaa, että se meidän älyn terä on tosi terävä. Sillä henkisellä terävällä älyllä meidän on helppo ajatella oikein, tehdä oikeita valintoja ja laittaa ne henkiset asiat käytäntöön. Joten tänään taas terotetaan meidän henkistä älyä. Aloitetaan tällä vieraskonseptilla. Tässä kuvassa näkyy Brahmakumariksen retriittikeskus Englannissa, Oxfordissa. Aivan ihana paikka. Toivottavasti sinäkin pääset tänne jonakin päivänä. Järjestetään sinne tämmöisiä, ainakin kerran vuodessa tämmöisiä retriittejä. Mutta nyt jos käytetään tätä esimerkkinä, me mennään tuommoiseen kauniiseen paikkaan kyläilemään muutamaksi päiväksi vieraana. Ja vieras nauttii paljon enemmän kuin se isäntä. Se isäntä on siellä vähän ehkä huolestunut, oi että viihtyyköhän noi vieraat, ja isäntä huomaa, kun vähän verhot repsahtanut jostain kohtaa ja villakoiria pyörii jossakin sohvan alla. Vieras nauttii olostaan, ei vieras kiinnitä huomiota semmoisiin pikkujuttuihin. Hänelle se koko vierailu on elämys. Vieraalla on hauskaa. Ja se mikä on oleellista, niin vieras tulee kylään ja sitten hän lähtee pois. Sama pätee meihin sieluihin. Me ollaan vieraita. Me vieraillaan täällä maaplaneetalla. Ja vierailu kun päättyy, me palataan kotiin. Vieras tulee, käyttää ihmiskehoa, käyttää polkupyörää, käyttää taloa, käyttää kaikkea rekvisiittaa, mitä sieltä maapallolta löytyy. Mutta silloin kun on liikenteessä sillä vieraan asenteella, niin silloin me pystytään nauttiin tästä meidän vierailusta. Silloin tuntuu kaikki hauskalta ja mukavalta. Ja jopa semmoiset ehkäpä kotopuolessa negatiiviselta tuntuvat kokemukset, niin silloin kun on jossakin vaikkapa lomamatkallakin, niin se tuntuu niin eksoottiselta. Paikalliset ihmiset sanoo, tämä on ihan tylsää, tämmöistähän täällä nyt on aina. Mutta se, joka on siellä turistina vaan piipahtamassa, hän näkee kaiken ensimmäistä kertaa ja hän näkee kaiken niin kauniina ja hänen on helppo nähdä kaikki erityisyydet siinä lomapaikassa. Mitä paikalliset taas ei näe? Paikalliset helposti kiinnittää huomioon kaikkeen siihen, mikä siellä on pielessä. Vähän samalla tavalla, kun miettii, että kumpi nauttii Helsingistä enemmän, helsinkiläinen
vai turisti. Niin tämmöinen asenne meillä on koko tähän fyysiseen maailmaan silloin, kun me muistetaan, että me ollaan näitä turisteja täällä, vieraita. Me ollaan vaan piipahtamassa täällä kyläilemässä. Vai onko joku ajatellut jäädä tänne pysyvästi? Jos ei, se tarkoittaa, että me ollaan vieraita. Elävä tähti, sielu, on vieras. Eli minä. Silloin kun me ollaan tässä tietoisuuden tilassa, me mennään tuota spiraalia ylöspäin. Spiraalia ylöspäin meneminen tarkoittaa sitä, että me vapaudutaan meidän kiintymyksistä, samaistumisista tähän fyysiseen maailmaan. Jos puolestaan sitä ei muista, että täällä on vieraana käymässä, silloin sitä entistä enemmän kiintyy ja samaistuu siihen kehoon, jota käyttää, samaistuu niihin lähimmäisiin ihmisiin, niistä tulee minuuden jatkeita, auto, sitä ei ole mitään ilman autoa, siitä tulee osa persoonallisuutta ja niin edespäin. Tällöin meidän elämä menee alaspäin. Me ollaan alaspäin menevässä kierteessä. Mitä enemmän kiintymyksiä, sen enemmän mieli on levoton, koska mieli on täynnä haluja. Ja mitä enemmän on haluja, sen suuremmat on pettymykset. Joten kun me herätetään sielu muistuttamalla itseämme, että hei, minä olen kyläilemässä täällä. En omista ketään, en omista täältä mitään. Voin kyllä käyttää täällä maapallolla kaikkea, mutta ilman sitä samaistumista niihin asioihin. Ja se, mitä siitä seuraa, silloin pitää paljon parempaa huolta kaikesta. Me luullaan joskus, että se kiintyminen auttaa pitämään parempaa huolta. Mutta me nähdään tämä maapallo, mihinkä kuntoon me ollaan saatu tämä maapallo. Ei me voida tästä syyttää vaan joitakin tiettyjä tahoja, vaan kyllä me ollaan ihan kollektiivisesti saatu tämä maailma tähän jamaan, mitä se tänä päivänä on. Siihen on syy nämä kiintymykset. Mitä enemmän kiintyy, sen itsekkäämmäksi sitä tulee, koska sitä haluaa riistää saadakseen siitä kiintymyksestä irti sitä onnellisuutta, itsekunnioitusta, rauhaa, hyväksyntää, huomiota, mitä ikinä sitä nyt niin kuin kaipaakaan. Mutta silloin kun me herätetään tämä näkymätön valon tähti, tämä vieras, me tullaan heti toiseen tietoisuuden tilaan. Ja sieltä löytyy kaikki. Mä oon täysi, ehjä, kokonainen. Ja siitä tietoisuuden tilasta, kun pidän huolta omistuksista, käyn töissä, hoidan työtehtäväni, olen ihmissuhteissa, niin itse asiassa silloin olenkin antaja. Silloin olen aina tuomassa jotakin hyvää ja kaunista niihin ihmissuhteisiin, niihin tilanteisiin. Ja tämä on mahdollista meille ihan jokaiselle, koska joka ikinen meistä on tällainen enkelimäinen, puhdas, kaunis sielu. Se täytyy vaan herättää se meidän todellinen olemus. Ja silloin se tulee paistaan läpi kaikesta siitä, mitä me sanotaan, mitä me tehdään, kuinka me käyttäydytään.
Mutta se, mikä on tärkeää, tämä transformaatio tapahtuu ensin sisällä. Sitten se heijastuu tähän ulkoiseen. Koska yleensä me yritetään tehdä se muutos toisinpäin. No, jotta musta tulee onnellinen, niin mä tartten lomaa. Kun loma alkaa, sitten mä oon onnellinen. Sitten mä oon rauhallinen. Mutta itse asiassa se menee toisinpäin. Kun mä olen onnellinen, kun mä olen rauhallinen, niin silloin tuntuu, että olisi ikään kuin lomalla, vaikka on töissä. Eli kaikki lähtee sisältä ulospäin. Jos me yritetään etsiä sitä meidän onnea muokkaamalla sitä meidän ympäristöä ja sanomalla aina, että sitten kun, mutta kun, jos, niin tällöin me ollaan metsästämässä sitä väliaikaista onnea. Ja se johtaa aina niihin kiintymyksiin. Sieltä ei löydy sitä aitoa, pysyvää tyytyväisyyttä, onnea. Se löytyy ainoastaan tältä sielun tasolta. Ja silloin kun me ilmennetään sitä kaikessa meidän elämässämme, niin muut myös rupeaa huomaamaan sen ennemmin tai myöhemmin. Ja vaikka ei huomaakaan, sekään ei haittaa, sillä ei ole mitään odotuksia ketään kohtaan. Vieraasta siirrytään näyttelijään. Sielu on myös näyttelijä. William Shakespeare sanoi jo aikanaan, että koko maailma on näyttämö ja miehet sekä naiset ovat siinä vain näyttelijöitä. Sielu on näyttelijä. Sielu on täältä sielujen maailmasta, valon ja hiljaisuuden maailmasta kotoisin. Ja tämä maailma on täysi vastakohta tuolle fyysiselle maailmalle. Henkinen maailma on ikuinen, ajaton, täysin muuttumaton. Se on aineen tuolla puolen. Auringon, kuun, tähtien, kaiken aineen tuolla puolen. Tähän maailmaan ei voi mennä kuin sielu. Sielu on täältä kotoisin ja sielu on tänne palaava, kun ihmisroolit päättyvät. Tämä maailma on mahdollista kokea, vaikka samanaikaisesti näyttelee ihmisroolia. Ja tämä maailma on niin kaunis maailma. Täältä ei löydy pahuutta, ei edes pisaraakaan, ei negatiivisuutta, sillä täällä ei ole egoa, ei paheita, ei kiintymyksiä. Tähän maailmaan on pääsy kielletty egolta. Sen takia tämä maailma on täydellinen. Ja sen takia kokemukset tästä ulottuvuudesta tuo syvän turvallisuuden ja rauhan tunteen. Tuntee olevansa rakastettu, hyväksytty. Ja kykenee kokemaan, kuinka me ollaan yhtä suurta perhettä. Me ollaan kaikki näitä sieluja täältä yhdestä samasta sielun maailmasta. Ihan jokainen sielu. Ja jokainen sielu on kuin monimiljonääri. Todella henkisesti rikas. Täynnä kaikkia hyveitä ja voimia. Kaikki parhaimmat ominaisuudet, mitä sanakirjasta voi löytää, niin pätee joka ikiseen sieluun. Enkelimäinen, jumalainen, täydellinen, kaunis. Sitten on tuo fyysinen maailma. Näytelmä.
ja näyttämö. Näyttämöllähän näytellään näytelmää. Ja löydynkö minä tuolta näyttämöltä? Siellä näkyy ihmiskeho. Se on roolihahmo. Se en ole minä, sielu. Ihan samalla tavalla kuin Daniel Craig näyttelee James Bondin roolia. James Bond löytyy sieltä näyttämöltä. Daniel Craig on näyttelijä. Hänellä on täysin erilainen persona kuin James Bondilla. Hänellä on eri perhe, eri koti. Ihan samalla tavalla me ollaan enkelimäisiä, jumalaisia sieluja. Ja me näytellään niitä erilaisia rooleja siellä näyttämällä. Me ei olla ne roolit. Eräs tositarina saippua oopperasta, jossa eräs nainen näytteli hyvin hyvin pitkään yhtä ja samaa roolia. Hän rupesi pikkuhiljaa samaistumaan siihen rooliin siinä määrin, että hän unohti täysin lopulta, kuka hän on. Hänen aviomiehensä kiikutti naisen hoitoon siinä vaiheessa, kun hän rupesi väittämään, että Rich Forrester on mun aviomies. Tämä on nyt mun oma keksimää. Tämä on tosi tarina, mutta en ikävä kyllä muista, kuka se näyttelijä oli ja mikä oli se rooli. Ja näitä tarinoita löytyy näyttelijöiltä monia. Et heillä on ruvennut meneen se, kuka mä oon ja se rooli sekaisin. Ja tämä nainen joutui käymään terapiassa pitkään, että hän oppi taas erottaa sen, kuka hän on ja mikä on se rooli. Onko meille voinut käydä näin? Minä olen näytellyt tätä Ellan roolia esimerkiksi 44 vuotta. Se on pitkä rooli. 24/7. 365 päivää vuodessa. Rooliin samaistuminen käy pikkuhiljaa. Kun mietitään pikkuvauvoja, he on paljon enemmän sielutietoisia kuin sitten me aikuiset. Ja meidän on mahdollista meidän kaikkien jälleen kerran muistaa. Mä en ole tää keho, mä en ole toi rooli, vaan mä oon se, joka löytyy sieltä roolin takaa. Minä, sielu. Ja roolihan on jotakin, mikä on väliaikaista. Roolilla on alku ja roolilla on loppu. Ja tämä me tiedetään faktaksi. Ei tämä Ella ole ikuinen. Mutta sielu on olemassa ennen roolia, roolin aikana ja roolin jälkeen. Mitä hyötyä on nähdä fyysinen maailma draamana, näytelmänä, tarinana? Silloin me katsotaan sitä ihan uudesta perspektiivistä käsin. Meidän on helppo olla sielutietoisia silloin, koska me ei olla sen draaman vaikutuksen alasena. Itse esimerkiksi tykkään ajatella, että on niin kuin kauniit ja rohkeet. Ja mitä tahansa tapahtuu, jos sitä vaikka pomo huutaa työpaikalla naama punaisena, niin sitä voi katsoa siitä perspektiivistä käsin, että onpas muuten tosi hyvä roolisuoritus. Aivan mahtava. Hienosti näytelty just prikulleen käsikirjoituksen mukaan ja hienosti eläydytty siihen rooliin. Kun sen näkee näytelmänä, siitä on helppo tulla irralliseksi. Mutta jos sen näkee minun maailmana, minun elämänä, kun siihen samaistuu, niin sitä on täysin jumissa
niissä tilanteissa ja tapahtumissa. Ja se, mitä ihmiset sanoo ja tekee, niin ne painelee mun nappeja ja mä vaan reagoin. Mä oon kuin sätkynukke. Silloin, kun kaikkea katsookin tästä näyttelijän näkökulmasta käsin, ymmärtää, että se on vaan näytelmää. Ihan samalla tavalla kuin jos me näyteltäisiin tämmöistä kristittyjen jotakin näytelmää ja yksi meistä olisi Juudas. Ja kun näytelmä päättyy, kaikki näyttelijät lähtee porukalla kahville. Ei näyttelijät sano, että hei, jätetään tuo Juudas pois porukasta, se petti kaikki. Kaikki ymmärtää, että se oli vaan näytelmää, se oli vaan roolisuoritus. Me ollaan kaikki ystäviä keskenämme. Tämä pätee sama meihin sieluihin. Me ollaan kaikki ystäviä keskenämme. Me ollaan kaikki sielun veljiä. Kyllä, meillä on erilaiset roolit näyteltävänä siellä maailman ikuisella näyttämöllä. On hyviksen rooleja, on pahiksen rooleja, on taviksen rooleja, mutta ne on vaan rooleja. Kun me riisutaan roolit pois, sieltä alta paljastuu se kaunis, jumalainen, enkelimäinen sielu. Sillä kun on aika palata kotiin, kaikki on omia itsejään, ihan jokaikinen. Sen takia kannattaa harjoitella tätä, että näkee kaiken näytelmänä. Sitä voi piirtää itselleensä tämmöisen kuvan tai tulostaa tämän kuvan vaikkapa itselleen. Nämä kuvat auttaa meitä muistamaan tämän kokonaisuuden. Tässä kuvassa näkyy sama asia. Siellä on se kullanpunainen maailma, mikä symbolisoi sitä näkymätöntä sielujen kotia, ajatonta, paikatonta, aineetonta maailmaa, hiljaisuuden maailmaa. Sieltä sielu tulee, näyttelee roolin, palaa kotiin. Siinä on tuo katkoviiva. Kaikki, mitä siellä näytelmässä tapahtuu, sitä ei voi hallita. Se on täysin kontrolloimaton draama. Mitä tahansa voi tapahtua minä tahansa hetkenä. Ja jos ei tiedä, että tämä on sen näytelmän luonne ja sitä yrittää kontrolloida tuota draamaa, niin hulluksi tulee. Sitä ei voi kontrolloida. Ja tuohon draamaan kuuluu se, että kaikki on erilaista. On erilaisia roolihahmoja. Eri näyttämön kulmassa näyttää ihan erilaiselta kuin toisessa kulmassa. Äänet ja liikkeet on täysin luonnollista ja normaalia täällä näyttämön tasolla. Ja tieto siitä, että kaikki päättyy aikanaan. Keholle tulee loppu, rakennukselle tulee loppu, ihan kaikki loppuu ja päättyy aikanaan. Ja silloin kun me käytetään tätä paras älyä, silloin meidän on helppo ymmärtää tämä asia. Sillä paras äly osaa olla irrallinen tuosta draamasta. Mitä tarkoittaa irrallisuus? Tämä on englannin kielellä sana detachment. Vastakohta sanalle attachment, kiintymys, samaistuminen. Samalla tavalla kuin auton kuljettaja ja auto, ne on täysin erillisiä toisistaan. Vaikka se auton kuljettaja istuukin siellä autossa, ohjaa sitä autoa, niin ei se ikinä tule yhdeksi sen auton kanssa, osaksi sitä autoa. Kuljettaja pysyy kuljettajana, auto pysyy autona. Tätä tarkoittaa irrallisuus.
Sielu on sielu, keho on keho. Kaksi eri asiaa. Kuljettaja ei ajattele olevansa Volvo. Sielu ei ajattele olevansa Ella. Ella on nimi, joka on annettu tuolle keholle, tuolle roolille, mitä se sielu tällä hetkellä näyttelee. Sielu on nimetön, sukupuoleton. Sielu on ikuinen, näkymätön. Ja tämän kaiken pystyy ymmärtämään tällä paras älyllä. Irrallisuus ei tee meistä kylmiä, tunteettomia ja kovia. Päinvastoin. Me ollaan irrallisia roolista, kehosta. Silloin meillä on kosketus niihin sisäisiin aarteisiin. Ja yksi ominaisuus sielulla on rakkaus. Sitä on rakkauden ilmentymä. Kiintymys ei ole rakkautta. Rakkaus ja kiintymys on kaksi eri asiaa. Ja ainoastaan silloin, kun meillä on irrallisuutta, ainoastaan silloin me voidaan kokea sitä aitoa rakkautta. Ja me voidaan jakaa sitä aitoa, henkistä, universaalia rakkautta kaikille sieluille. Koska heti kun on se irrallisuus omasta kehosta, omasta roolista, silloin sitä on irrallinen myös niistä muista tyypeistä siellä lavalla. Jos on kiintymys, jos on samaistuminen omaan kehoon, silloin ajatusmaailma on se, että minä olen tuo Ella tuolla lavalla. Ja siinä on minun äitini, minun isäni, minun lapseni, minun puolisoni, minun. Kun me ollaan irrallisia, ymmärretään, että ei tuolta laatikosta löydy minä, eikä mitään, mikä olisi minun. Paras älylle tämä on täysin luonnollista ja normaalia, sillä paras äly auttaa sielua heräämään. Ja tämä paras äly on kiva, koska tämä suomen kielellä tarkoittaa parasta. Tämä on sanskriitin kieltä ja se tarkoittaa jumalallista, henkistä, rajatonta älyä. Ja tällainen äly on tosi selkeä. Ymmärtää faktat faktoina. Ymmärtää sen, että tämä on kokonaisuus. Eli näkee tämän kokonaiskuvan. Että on tämä näytelmä, johon sielut tulee näytteleen. Ja sen takia pystyy nauttimaan elämästä sekä näytelmässä että tuolla sielun maailmassa. Sitä voittaa sekä taivaan että maan. Paras äly vapauttaa meitä niistä samaistumisista. Sen takia tuolla on toi positiivinen kierre ylöspäin. Pattar-äly on kiviäly ja se puolestaan vie meitä entistä enemmän sinne kiintymysten syövereihin. Ja mitä enemmän tulee niitä kiintymyksiä, sen enemmän on sisäisesti ja ulkoisesti kipua ja kärsimystä. Koska se on luonnotonta olla, se on täysin luonnotonta olla kiintynyt. Ja sen takia se on tosi upea juttu, että kipu tulee antaa viestin. Hei, tämä on väärin. Päästä irti. Päästä irti siitä kiintymyksestä. Ja heti kun päästään irti, on vapaa ja kipu päättyy sillä sekunnilla. Mikä se paras äly nyt oikein on? Se on Jumalan kaltainen äly. Täysin rajaton, ääretön, viisas äly. Ihan jokainen meistä sieluista on viisas. Me ollaan unohdettu vaan se sisäinen viisautemme. Me tiedetään nämä asiat jo. Me tiedetään, mikä on totuus.
Tämän paras älyn avulla me kyetään muistamaan se. Eli paras äly näkee fyysisen maailman tarinana. Se on ihan niin kuin akuankkatarinaa. Täällä on Iines Ankka ja Akuankka ja Hessu Hopo. On täysin elottomia ne roolihahmot. Se kuka on se todellinen elävä ihminen? No itse asiassa se sielu, jumalainen sielu siellä Akuankan takana. Paras äly kykenee näkemään maailman tarinan tuolla puolen. Tämä kaunis valon maailma. Se ei ole pelkkää teoriaa paras älylle. Se on kokemus. Se on todellista. Paras äly kykenee näkemään tämän kokonaiskuvan. Paras äly pystyy vetäytymään sinne sielun maailmaan. Mutta yhtä mielellään sitä tulee tänne näytteleen tätä roolia. Paras äly tekee meidän elämän laadusta kaikkein korkeinta mahdollista. Parasta mahdollista. Sillä paras äly on täysin ekoton ja paheeton. Ikuinen ja näkymätön on luonnollista. Paras älyn avulla me koetaan se, että sielu on täysi. Silloin kun on täysi, ei silloin halua mitään. Silloin on tyytyväinen. Ja silloin kun ei ole haluja, ei ole yhtään suruja. Paras äly kykenee kokeen sen hiljaisen kauniin autuuden. Mikä on se sielun normaali olotila. Ja kaikki on parasta ja täydellistä. Entäs pattaräly? Pattaräly on kiviäly, hyvin rajallinen äly. Silloin kun pattaräly on käytössä, niin silloin voidaan kokea ja nähdä ainoastaan se fyysinen maailma. Silloin mitään, mitä ei sieltä fyysisestä maailmasta löydy, niin ei ole olemassa. Pattaräly kykenee ymmärtää vaan sen, mitä aistien kautta voi kokea todeksi. Ongelma on juuri se, että aistien kautta ei voida tutkia mitään muuta maailmaa paitsi tätä fyysistä maailmaa. Ja sen takia pattaräly on täysin lukossa siinä näytelmässä. Ja se ei ole näytelmää pattarälylle, vaan totisinta totta. Se on minun maailmani, minun elämäni. Pattaräly ei voi nähdä näkymätöntä. Näkeminen tarkoittaa tässä kohtaa kokemista, ymmärtämistä. Hänelle semmoinen konsepti näkymättömyydestä on ihan täysin absurdi. Se ei ole konkreettista. Ei pysty ymmärtämään mitään niin hienovarasta. Ja pattaräly on tyhjä. Siellä, missä on tyhjyyttä, siellä on aina haluja. Ja mitä enemmän on haluja, sen enemmän syntyy kiintymyksiä ja riippuvuuksia. Sitä enemmän on surua. Tämä on nyt se alaspäin menevä kierre, silloin kun me käytetään pattarälyä. Sillä onnellisuus on kiinni niistä väliaikaisista jutuista. Meillä kaikilla on paras äly ja me pystytään käyttämään sitä paras älyä. Pelkästään se, että me tiedetään, että paras äly on olemassa, se rupeaa aktivoitua. Ja tämä on nyt se äly, mitä me täällä terotetaan. Täällä meditaatiolla viitataan ennemminkin tietoisuuden muuttumiseen. Kyllä, me käytetään sitä älyä, kun me ollaan istumameditaatiossa, kun me harjoitellaan, mutta se ei jää vaan siihen istumameditaatioon se rauha ja autuus. Kun me käytetään paras älyä päivän aikana, niin silloin me pystytään olemaan sielutietoisia
kun me käydään töissä, kun me ollaan ihmissuhteissa, kun me tehdään mitä ikinä nyt tehdäänkään päivän aikana. Paras äly on koko ajan irrallinen, sillä paras äly kykenee ymmärtää sen, että tämä on vaan näytelmää. Mikä ihana helpotus. Vitsit, mä luulin olevani toi Ella. Mutta en mä olekaan se Ella. Se Ella on vaan yksi niistä monista rooleista. Aatelkaapa, jos tähän laitettaisiin muutama eri rooli, mitä sielu on näytellyt. 10 eri roolia, 20, 30. Ja kaikki ne roolihahmot tulisi tähän huoneeseen samanaikaisesti. Kuka mä niistä oikein olen? Se on se näyttelijä, joka näyttelee niitä erilaisia rooleja. Kotiläksynä on harjoitella tätä, että on se näyttelijä, joka näyttelee sitä roolia. Ja mitä hyötyä siitä on, että näkee sen fyysisen maailman näyttävänä? Mitä konkreettista hyötyä niistä päivän tapahtumista, kun ottaakin siihen semmoisen asenteen, että tämä on nyt oikein hyvä akuankkastori. Mites toi akuankka nyt tollain tuossa reagoitti, että olipas se kyllä upea roolisuoritus. Mitä hyötyä siitä on? Kannattaa miettiä nämä asiat itselleensä kristallin kirkkaaksi ja testata tätä. Sitten huomaa, miten se toimii, koska se toimii. Jos todellakin haluaa päästä eroon siitä, että on tämän maailman riepoteltavana, on semmoinen reaktioautomaatti, joka ei pysty tietoisesti ajatteleen, tunteen ja tekee tietoisia päätöksiä, vaan sitä tekee päätöksiä sen mukaan, mitä nappia joku mussa painaa, niin silloin tämä harjoitus todellakin tuottaa hedelmää. Viimeisenä haluaisin vielä kertoa egosta, josta puhuttiin myös live-tunnilla. Ja oli esimerkki tästä henkisestä egosta, joka yrittää meditoida. Ja tämä on tosi tärkeä muistaa, että se ego todellakin yrittää meditoida. Ja se on täysin normaalia ja se kuuluu tähän prosessiin. Mutta meidän on hyvä tietää se etukäteen, koska ego ei voi ikinä olla enkelimäinen sielu. Ego ei voi olla rauhallinen. Ego ei voi kokea sitä aitoa pysyvää onnellisuutta. Se on täysin mahdotonta egolle. Jos ego yrittää meditoida, niin silloin se meditaatio on vaikeaa. Se on haastavaa. Sen takia meidän on tärkeää, että me aloitetaan joka ikinen meditaatio muistuttamalla itseemme siitä, että hei, minä olen se pienen pieni valon olento, elävä tähti. Tämä on nyt sitä paras älyn käyttämistä. Kiviäly ja ego, ne kulkee käsi kädessä. Silloin kun käyttää kiviälyä, siitä syntyy niitä egoja. Ja mitä se ego nyt tarkoittaa tässä meditaatioesimerkissä? Minä olen meditoija Ella. Nyt sitä muutosta yritetäänkin hakea tästä Ellan tasolta, koska sitä se ego elää tästä fyysisestä maailmasta. Ekolle tämä on minä. Ja jos jonkun pitää tulla rauhalliseksi ja enkelimäiseksi, niin se on tämä Ella. Ja ekolle se tarkoittaa sitä, että sitä pystyy kyllä esittämään onnellista. Se on kulissia. Koska ei ego ole sitä oikeasti sisäisesti. Aina silloin, kun tuntuu siltä, että hei, itsit,
Mä oon tosi paha ollut sisäisesti, mutta ulkoisesti hymyilee ja kaikki on hyvin ja ei tässä mitään hätää. Se on silloin se ego, joka siellä niin kuin haluaa näyttää hyvää julkisivua. Eikä siinä ole mitään väärää. Se on ihan fine, että näin tekee, mutta se on hyvä, että tiedostaa, että se on ego. Eli ne ekon touhut on aina pinnallisia. Ja sen takia se meditaatiokin on sitä, että se meditaatio tapahtuu vaan tässä kehon tasolla. Mä saatan ehkä istua hyvin liikkumatta. Mieli menee fiu, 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 fiu. Siellä sun täällä. Koska yrittää tehdä tästä ellasta rauhallisen. Kun sielu on jo rauhaa. Nyt on kysymys siitä, että se sielu meditoi. Ei keho. Ei se ego. Vaan sielu. Eli tärkeää ruveta harjoittelemaan näin, että tsekkaa sen tietoisuutensa, että siellä ei ole niitä sitä oletusasetusta, että minä, Ella, tässä nyt istahdan alas ja meditoin. Koska silloin se meditaatio lähtee heti niin kuin väärällä jalalla liikenteeseen. Kyllä, silloinkin me koetaan rentoutumista ja rauhoittumista, mutta se on kaukana siitä taiasta, siitä jumalallisuudesta, siitä todellisesta sielutietoisuudesta. Ja niin kuin sanottu, tämä kuuluu tähän meidän oppimistaipaleeseen. Mä en usko, että kukaan meistä pystyy aloittamaan tätä henkistä taivalta ilman, että se on eka ego, joka siellä yrittää meditoida. Mutta miksi mä tämän kerron? Sen takia, että on hyvä tietää niin kuin etukäteen. Ja kannattaa olla tosi semmoinen lempeä ja kärsivällinen ja kannustava itselleen. Eli ei niin, että oh, no nyt nämä mun kaikki meditaatiot. No nyt mä tiedän, se on ego, joka yrittää meditoida. Turha edes yrittää. Ei. Vaan hieno juttu. Se, että ego ennemmin keskittyy meditaatioon kuin vaikka juoruilemiseen. Se on jo upeeta. Nyt sen tässä ollaan niin kuin oikealla suunnalla. Mutta se on tärkeää tiedostaa, että ego ei kuitenkaan koskaan voi kokea niitä asioita, mistä me puhutaan tällä kurssilla. Ja se, että vaikka se sielu on hereillä sekunnin, minuutin, se on tosi kallisarvoinen minuutti. Se transformoi meitä aivan mielettömästi. Eli ei muuta kuin jatketaan itsemme tsemppaamista, kannustamista, nautitaan tästä matkasta, nautitaan myös siitä, että se ego nyt on aika kova vastus. Mutta se ei tarkoita sitä, että mä en pystyisi ohittamaan sitä ekoa ja saamaan niitä kokemuksia. Se onnistuu sekunnissa. Eli kyllä, toisaalta tämä on pitkä prosessi. Ekoja on olemassa niin kauan, kunnes saavutan sen ihan täydellisen ekottomuuden tilan. Ja siihen menee, voi varautua koko elämän mittaiseen harjoitukseen. Mutta yhdessä sekunnissa sitä voi herättää sielun. Yhdessä sekunnissa sitä voi kokea sen rajattoman, ihanan, kauniin maailman. Nähdä kaikki siitä sielutietoisesta perspektiivistä. Ja se, miten se prosessi lähtee eteneen, niin joka ikinen hetki, kun se enkelimäinen sielu on hereillä, oivaltaa, että mä oon näyttelijä, mä oon se vieras. Mä oon vaan käymässä täällä ja kokee niitä sielun ominaisuuksia ja näkee muut tällä samalla visiolla. Niin se on kuin valohoitoa. Ne ekot on kuin syöpäkasvain. Kun sille annetaan tätä sielutietoisuushoitoa, niin se syöpäkasvain rupeekin pienenee. Ja vaikka siinä meneekin
pitkään, että kaikki ekot on poissa. Mutta kun se yksi eko edes vähän sen pienenee, se enkeli saa siellä hengittää. Heti se näkyy parantuneena, tasaisempana mielenlaatuna. Sitä huomaa sen, kuinka se parantaa omaa sisäistä maailmaa. Ja sitä kautta se näkyy se hyöty, kuinka ihmissuhteet muuttuu. Ei sen takia, että muut muuttuu, vaan minä muutun. Ja sen takia koko elämä tulee muuttumaan, mutta se muutos lähtee sisältä. Eli nautitaan tästä matkasta, koska koko ajan, kun meillä vaan on oikea metodi, niin me pystytään näkemään, että me kehitytään. Lisääntyneenä onnellisuutena, lisääntyneenä rauhana, siinä, että enää muut ei painele niitä meidän nappeja samalla tavalla, lisääntyneenä aitona itsekunnioituksena. Mieli rupeaa keveneen, rauhoittuun, sitä näkee metsän puilta, keskittymiskyky paranee. Huomaakin, että ennen mä tein 12-tuntisia työpäiviä. Upsista keikkaan, että mä pystynkin tekemään 8-tuntisia niin kuin muukin. Koska ekosyöpäkasvain on pienentynyt. Eli kaikki nämä, mitä me täällä kursseilla opetetaan, nämä hyödyt tulee näkyy siinä meidän konkreettisessa tässä elämässä. Mutta meidän on tosi tärkeää, että me harjoitellaan sitä sielutietoisuutta. Että on se elävä tähti, näkymätön, vieras. Harjoittelee sitä, että on se näyttelijä täysin irrallinen tästä Iines-ankasta. Ja katsoo myös muita sillä samalla visiolla. Eli se, että jos sinne se hessuhopo tulee ja tekee jotain tyhmiä, niin näkee kuitenkin siellä takana sen jumalallisen sielun, jota on tosi helppo kunnioittaa. Tai se Roope-ankka on tosi kitupiikki, eikä anna akulle ikinä sitä, mitä akulle kuuluisi. Niin senkin pystyy hyväksyyn itse asiassa hyvin helpolla. No semmoinen rooli sille nyt on käsikirjoitettu, että onpas mielenkiintoinen rooli. Fantastista. Se on ihan ok. Tätä näytelmä on. Näytelmä olisi tosi tylsä katsella, jos kaikki roolihahmot vaan istuisi siellä lavalla ja hymyilisi. Näytelmään kuuluu erilaisuus ja monimuotoisuus. Ja muistetaan aina se, että ne rikkaudet löytyy näkymättömältä tasolta. Ne on henkisiä rikkauksia. Ja meillä kaikilla on ne rikkaudet. Täytyy saada vaan ne valot päälle, että näkee sen kaiken, mitä mulla on aina ollut. Ja tulee aina oleen. Kun valot sammuu, mä luulen olevani köyhä. Mäpäs kerron muuten tarinan vielä tähän loppuun. Prinssistä, joka asui kuninkaan linnassa vanhempiensa kanssa, ja prinssillä oli kaikkea. Hän kaipasi pientä seikkailua. Hän halusi lähteä linnan muurien ulkopuolelle. Hän lähti sinne eräänä päivänä salaa vanhemmiltaan. Kompastui, löi päänsä ja menetti muistinsa. Kun hän heräsi siitä tajuttomuudesta, hän oli, hetkinen, kuka mä oikein oon? Sitten hän rupesi pönkiin taskujansa, sieltä ei löydy mitään henkilöllisyystodistusta, ei löydy rahaa, ei löydy mitään. Sitten hän mietti, no ehkä mä oon sitten kerjäläinen, kun ei mulla kerta mitään oo. Ja hän istahti siihen rotvallin reunalle. Tiedättekö, mikä on rotvalli? Tamperelaiset tietää. Katukiveys. Hän istahti siihen ja rupesi kerjään. Please, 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 mulla on nälkä, anna kolikko. Sitten hänen vanhempansa käveli ohi.
Mitä sä kultapieni siinä istut? Sähän oot prinssi, ei sun tarvitse kerjätä keltään yhtään mitään. Nyt tuu meidän kanssa, mennään takaisin kotiin. Joo, joo, kyllä se sopii, mutta anna kolikko. Mitä nämä kolikot on? Mitä ne kerjätään silloin, kun me ollaan ekon vaikutuksen alasena? Huomiota, hyväksyntää, kiitosta, kunniaa, rakkautta, onnellisuutta. Tee musta please onnellinen. Oot tämmönen, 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 tämmönen. Täytä nämä mun vaatimuskriteerit. Sit mä oon onnellinen. Tätä se ego kerjää. Mutta oikeasti me ollaan prinssejä. Ihan jokainen meistä. Meillä on nämä kaikki henkiset rikkaudet. Meiltä ei puutu yhtään mitään. Meidän ei tarvitse kerjätä keneltäkään mitään. Kerjätessä menee itse kunnioitus. Se vie meidät todella syvälle sinne semmoiseen alemmuuden tuntoon, se kerjääminen. Koska se ei ole meille luontaista. Me ollaan prinssejä, me ollaan yleviä, me ollaan jaloja, me ollaan upeita sieluja. Silloin kun mä muistan tämän, silloin mä oon meditaatiossa. Koska silloin mä oon sielutietoinen. Eli pidetään tämä henkinen prinssi hereillä. Eikä anneta sen kerjäläisen sieltä nousta esiin. Egon on aika nyt tulla tajuttomaksi. Ja sielun on aika olla tajuissaan. Oikein hyviä meditaatioharjoituksia ja mitä tahansa näistä voi käyttää, kun tekee niitä meditaatioharjoituksia. Vierasta, näyttelijää, enkeliä, prinssiä. Tärkeintä on se, että nimenomaan harjoittelette sitä, mitä te haluatte olla. Ja te olette varmasti kuullut paljon, kuinka kaunis se sielutietoinen persoonallisuus on. Ja varmasti jokainen meistä haluaa just sitä. Niin on tärkeää, että se meidän fokus on siinä, mitä me halutaan, eikä siinä, mistä me halutaan pois. Me tällä kurssilla käydään paljon läpi egoa, koska se on tärkeä tunnistaa, mikä se ego on. Mutta meidän ei tarvitse jäädä siihen ekoon jumiin, eikä tarvitse jäädä liikaa niinku analysoimaan sitä egoa. Koska se vie meidät pois siitä pääasiasta, siitä, että mä oon henkinen prinssi. Mä oon se ihana enkelimäinen sielu. Se fantastinen, täydellinen näyttelijä, jolla on jumalallinen persoonallisuus. Mä oon se täysi, ehjä, kokonainen valon tähti. Se on se kaiken tärkein asia ja se on se tietoisuus, mikä me halutaan herättää. Ja aina silloin, kun me ajatellaan näin, että olen sitä, ei niin, että haluan tulla prinssiksi, ei, vaan olen prinssi. Tällä tavalla se sisäinen prinssi herää, koska se prinssi on siellä. Se on juuri tälläkin hetkellä siellä. Jos mä ajattelen, että mä haluan tulla prinssiksi, mä siirrän sen huomiseen. Ego voitti. Jos mä ajattelen, mä olen sitä nyt. No ok, ei tunnu missään. Ei se haittaa. Pääasia, että mä sentäs ajattelen oikein. Koska kun mä ajattelen oikein, mikä on totta, se rupeaa herättää sitä totuutta mussa. Ja fakta on se, että jokainen meistä on se henkinen prinssi. Meillä on jo kaikki. Eikä me tarvita yhtään mitään itsemme ulkopuolelta. Me ollaan antajia, me ollaan lahjoittajia. Me ollaan tultu tänne antaan, jakaan. Ei kerjään, ei pyytään, ei aneleen.
vaan antaa, kohottaa muita. Mutta vaan sellainen voi kohottaa muita, joka on ensin kohottanut itseensä. Joten ihania harjoituksia. Ja seuraava aihe on korkein sielu. Todella tärkeä teema. Mutta palataan siihen myöhemmin. Kiitos kaikille. Moi moi!